Häkkänen, finaalipaikka, 4-1 päättyi kuudes peli, minkälainen oli kuudes välierä? Se oli hieman tarkempi ottelu kuin muut, mutta tunnelmaltaan kaikista hienoa ottelu. Ihan järjetön meisinki oli tuolla hallissa taas. Että aika kiva voimannäyttö Jyväskylästä katsomokulttuurista. Että on kyllä, aina kun pääsisi tuollaiseen matseen pelaamaan, niin olisi kyllä ihan mahtavaa. Oliko siinä vähän samoja viboja kuin SPV ja Classic-finaaleissa aikana? Oli joo, ja oli ihan silleen niin kuin, ihan aamusta lähtien, kun tuli hallille, niin jotenkin tuli semmoinen niin kuin, lämpimät muistut siitä ja niin kuin, semmoinen tosi itsevarma olo, semmoinen, että tässä ei voi käydä kuin hyvin, niin kyllä muistut palasi mieleen. Mites toi oma pelaaminen, vaikea kausi ollut tietysti ja nyt tietysti päässyt loppukaudella taas täysipainoisemmin messiin, miten hyvin oma peli kulkee ja miten hyvältä maistui tehdä maali tuohon loppuun? Tuuletuksesta päätellen maistuu ihan hyvin. Joo, kyllähän tommoseen paikkaan, niin varmaan haastattelijakin olisi jonkinlaisen jutimylly ottanut siinä, niin että oma kausi on ollut kyllä taas aika vaikea. On kyllä tullut taas semmoisia loukkeja, mitä jotenkin tuntuu, että ei pysty edes välttämään. Puolustuspeli on tyytyväinen omassa pelaamisessa, mutta hyökkäys pallollisessa pelissä itselleni on kyllä paljon vielä reserviä, mistä pystyy päättämään. Ensi lauantai, superfinaali, Classic vastassa, minkälaisia ajatuksia tässä kohtaa? Ihan Jannena vaan. On kyllä tosi hyviä fiiliksiä, että niin kuin ihan päästään sinne superfinaaliin, niin sitä kohti ollaan koko ajan menty, niin nyt se tavoite toteutuu ja sitten meillä ei meillä pelkästään tavoitteena on mennä sinne. Kyllä me halutaan tulla sitten kultaisimman Mitskun kanssa pois. Kiitos, ei muuta kuin kohti Hartwallia. Kohti Hartwallia.